tykkään nukkuvituksista, mä tykkään siitä musiikista. No, me tykätään lasten kanssa tosi paljon niistä lauluista, mikä on tietysti oheismateriaali, mutta ne vie ihanasti siihen kirjaimeen. Kuvat on piirteitä ja hauskoja yksityiskohtaisia. Ne liittyy hyvin mun mielestä niihin tarinoihin ja oppilaat löytää sieltä sitten niitä kutakin kirjainta vastaavia sanoja. Niitä on ollut kiva katsella. Ihan samaa mieltä kuin lapset, eli on ihan syttynyt siihen kuvitukseen ja siellä on paljon yksityiskohtia ja kuvitus on kuitenkin sellainen ihan tätä päivää. Siellä on kaikkea teknologiaa, mitä kuuluu tähän päivään ja kuitenkin se on semmoinen kodikas ja viihtyisä ja värikäs, tykkään. Kirjaimen nimi on E ja ääne on. Eriyttäminen siinä on edelleen se avainsana, että saadaan monentasoiselle lukijalle, jokaiselle löytyy se oma lukemisen vaihe ja sitten siihen on niin kuin apilatien vastaa mun mielestä hyvin. Siellä on vielä monipuolisesti sitä materiaalia eri tasoisille lukijoille. Kyllä mun mielestä ehkä siinä mielessä sopivan tason, että opettaja pystyy aika hyvin eriyttämään sieltä. Ja se, että siellä on paljon asioita, siellä on paljon kuvia, paljon sanoja. Että mun mielestä se on niin kuin monipuolistunut. Joissain aapisissa mulla on ollut haasteena se, että sanasto on lapsille aika haastavaa, mutta tässä on ollut kivaa se, että sanasto on ymmärrettävää sellaista arkipuhetta, arkikieltä lapsille. Kyllä vakuutti tämä monipuolisuus ja se, että sieltä löytyy alusta lähtien lukemista myös niille oppilaille, jotka jo lukee. Eli joka päivälle löytyy uudenlaiset läksyt, ettei tarvi aina samoja juttuja lukea. Mitä sä ajattelet? Kerro meille. Jos puhutaan sähköisestä materiaalista, niin ne kaikki on ollut mieluisia oppilaille ja niiden kanssa on helppo päästä sisään siihen apilatien maailmaan myöskin. No, digimateriaali on ollut suosittua, että on helppo, kun kaikki näkee, kaikki kuulee. Silloin on helppo kohdentaa se katse sinne opittavaan asiaan. Digiapinen me ollaan nyt annettu, tavallaan ulkoistettu tällä hetkellä kodeille, eli me ollaan annettu ne tunnukset ja heitetty pallo kotiväelle. Oppilaat ovat käyttäneet kotona. Lauluja on laulettu jo etukäteen, että kun opettaja ikään kuin esittelee uuden laulun, niin se on jo monelle tuttu, kotona harjoiteltu. Ehdottomasti suosittelisin. Suosittelisin ja myös niin kuin S2-opeille ja valmistava luokanopettajille ehdottomasti. Ilman muuta, että siinä on kyllä tekemistä varmasti jokaiselle lukutunnille. Monien aapisten jälkeen, niin mun mielestä tätä on ollut ehkä kivoin opettaa.